Eli tässä hengessä pyytäisin lavalle meidän seuraavat kaksi keskustelijaa, alustajaa. Molemmat ovat poliittisen historian dosentteja. Tällä hetkellä toinen työskentelee Sorsa-säätiön toiminnanjohtajana, toinen tämän tasavallan ulkoministerinä. Mikko Majander ja Erkki Tuomioja, olkaa hyvä. Ja myös omakohtaiset kokemukset ovat edelleen sallittuja, vaikka rupeamme katsomaan myös laajempaa aatteellisuutta. Kiitoksia, kun kerran juontaja vähän haastoi ja Erkki Ahokin, niin aloitan kuitenkin omasta Reino Oittis-suhteestani, joka todella on ajoittunut vuosiin 1967-68, jolloin hän oli kouluhallituksen pääjohtaja ja minä olin Teiniliiton varapuheenjohtaja. Ja siinä vaiheessa Oittinen ei minulle hahmottunut millään lailla sosiaalidemokraattisena aatepoliitikkona. Hänet toki tunnettiin sosiaalidemokraattina ja myös me Teiniliitossa kannatimme ja arvostimme kouluudistusta, mutta meitä kiinnosti enemmän koulun sisältö kuin se koulun institutionaalinen rakenne. Ja näissä sisältökysymyksissä muutaman kerran oli myöskin sitten Teiniliiton delegaatiossa Oittista tapaamassa ja kyllähän siinä vähän tällainen sukupolvikuilu kuitenkin oli. Täällä jo mainitusta syistä olin varmasti silloin edustin tätä tällaista enempi räyhäradikalismin suuntausta, kun taas Oittinen oli hyvin vakaa, vanha, vaan ei kuitenkaan vanhoillinen aatepoliitikko. Kyllä me ymmärsimme, että hän oli todella uudistaja ja häneltä saimme myöskin kouludemokratiaa ja koulun sisältöllisen uudistuksella oikeusturvakysymyksille tukea. Ja varsinkin, kun me elimme silloin tilanteessa, jossa esimerkiksi Helsingin oppikoulujen rehtoreista varmaan 80% oli kokoomuslaisia ja varmaan suurin osa oli myöskin entisiä AKS-veljiä. Se oli sitä aikaa, jolloin sitten hyvinkin tuli monenlaisia yhteentörmäyksiä. Ja Teini-lehdessä oli palsta Piikkilangan takaa, jota muuten toimitti Jorma Westlund, jossa käsiteltiin, että tapauksessa ei ole vain kuvitella, että Oittinen ei ehkä ihan levollisena lukenut kaikkia niitä tekstejä, mitä Teini edessä oli. Mutta sen jälkeen sitten hyvin nopeasti minulla alkoi avautua toinen Oittinen, nimenomaan aatepoliitikko Oittinen. Ja tämä työväenkysymys Suomessa on yksi niitä kirjoja, joita olen lukenut varmaan useamman kerran läpi ja tehnyt tarkkoja muistiinpanoja joskus aikanaan 60-luvun lopulla, koska Oittinen oli todellakin se, jonka kirjoittama toimittama periaateohjelma määritteli sosiaalidemokratian vielä siihen aikaan. Ja oikeastaan täytyy sanoa, että sosiaalidemokraattisella puolueella on ollut vain kaksi merkittävää periaateohjelmaa. Ensimmäinen Erfurtin ohjelma, jota tuskin kuitenkaan kauheasti pidettiin omana, koska se oli suoraan käännetty Saksasta ja otettu Suomeen ja liittyy tähän kansainväliseen sosiaalidemokratiaan. Sen sijaan vuoden 1952 periaateohjelma oli varmaan se, joka on ollut suurin merkitys itse kunkin aatteelliselle kehitykselle ja koko Suomen kehitykselle myöskin. Ja se oli vielä myöskin viimeinen periaateohjelma, joka meillä jokaisella oli taskussa siihen aikaan, kun puolueella vielä oli jäsenkirja, niin periaateohjelmaan oli siihen painettu ja se oli aika kulunut kappale. Sitten sen jälkeen periaateohjelmat ovat puoliintumisaika on koko ajan lyhentynyt. Periaateohjelmia tehdään vähän niin kuin päivän julkilausumia, eikä niitä itse asiassa näin rohkenisin väittää juuri kauhean paljon enää kukaan luekaan. Ainakaan eikä ne myöskään sillä lailla, että ne hirveästi ohjaisivat politiikkaa. Tässä voi olla nyt tietysti sitten vähän omaa kyynisyyttä tässä arviossa, mutta siinä voi olla myöskin, ja varmaan on se, että kokonaisuudessaan politiikan teon luonne on muuttunut ja tällaisten asiakirjojen merkitys kadonnut. Ja viimeinen, joka on ottanut vakavasti sosiaalidemokraattien painetut ohjelmat, oli muuten Kullervo Rainio. Ja hän kulki vuosikausia taskussaan nuhjuinen Jyväskylän puoluekokouksen sisäpoliittinen asiakirja, jota hän aina sitten avasi todistaakseen, kuinka vaarallinen sosialistinen puolue sosiaalidemokratia oli. Kukaan sosiaalidemokraatti ei varmaan ollut lukenut sitä ohjelmaa yhtä ahkerasti kuin mitä hän teki.
Eli siis tämä Oittisen perinne on ollut erittäin vahva, mutta minusta ehkä kannattaa Mikon kanssa vaihtaa pari sanaa siitä, että ketkä ovat olleet Oittisen tällaisia merkittävämpiä sparraajia. Tämä oikeastaan erotan 3 P:tä. Ralph Almgren, Juhani Paasivirta ja Rafael Paasio. 3 P:n ohjelma. Hyvä alku sillä lailla, että koska tämä Palmgren ja Oittinen tunnetusti oli koulukavereita ja älykköjä 20-luvulla ja opiskelumaailmassa 30-luvulla, niin minua on viehättänyt vähän sellainen ajatus, että heitä kahta rinnakkain tarkastelemalla oikeastaan saisi aika kivasti asetettua suomalaisen työväenliikkeen eri siipien kilpailuun, mutta myöskin yhteen tulemisen, koska he mun käsittääkseni kovasti paitsi sparrasivat toisiaan, myös kunnioittivat toisiaan niin kuin tässä sanoisiko opillisessa janossa ja älyllisessä ymmärtämisen haasteessa, vaikka sitten valitsivat hyvin toisenlaiset tiet niiden toteuttamiseen. Mulla tulee tästä pari valjakosta mieleen se, että kun Palmgren oli, voisi sanoa, romanttinen vallankumouksellinen ja tämmöinen niin kuin Sturm und Drang -mies meni hyvin aaltoilevasti hänen asenteensa, mutta aina oltiin niin nykykielellä sanottuna 110 lasissa. Ja sitten taas Oittinen oli niin kuin pragmaattinen uudistaja vallankumouksellisena, eli tämä toimintatapa oli niin kuin hyvin toisen tyyppinen, ja kuinka ollakaan sitten on niin kuin hyvin tiedämme, että Palmgren oli sitten kommunistisen liikkeen ideologeja ja toimijoita, mutta tässä asemassa ei alistunut sielläkään puoluebyrokraatiksi. Oittinen taas sitten oli tämmöinen tasaisen kansanvallan kautta menevä, ja siinä mielessä, että kun Palmgren urallansa sitten oli, kun SKP:n kanssa meni ristiin, että oli usein niin kuin sanoisiko marginaalissa tai kirjastonhoitajana, tärkeä hieno ammatti sinänsä, mutta Oittisen uran taas leimaa valtava määrä luottamustehtäviä, komiteatöitä, virkamiesura. Oittinen muuta aloitti kirjastonhoitajana kanssa, mutta hänen vaalinsa kumottiin, kun hän oli valittu Tampereen se kirjastonjohtajaksi, koska se oli tietysti poliittinen päätös, oikeuden päätös, mutta hänellä ei ollut kirjastokokemusta. Mutta mun pointsi oli nyt se, että Oittinen teki tämmöisen niin kuin julkisen sektorin uran hyvin voimakkaasti, kun taas Palmgren tuli marginaalista ja vastakulttuurista ja perustui tämmöiseen, sanoisiko, vaikutusvaltaan tämmöiseen romanttiseen, karismaattiseen asenteeseen. Tässä on vähän niin kuin sosiaalidemokratian ja kommunismin kulttuurihistoriat rinnakkain. Se on todella mielenkiintoinen parivaljakko, koska niin kuin sanoit, he todella kunnioittivat toisiaan. Siis Palmgren, joka pystyi lehtimiehenä kirjoittamaan kyllä aika ilkeästi sosiaalidemokraateistakin, niin mä en tiedossa ole, että hän olisi koskaan kirjoittanut ilkeästi Oittisesta. Ja siis tämä hänen avainromaaninsa 30-luvun kuvat, jossa Oittinen esiintyy Raimo Antosena, niin loppujen lopuksi se kuva, mitä siitä, vaikka hän oli eri mieltä sitten, ja terkanivat jonkin verran, niin on aika kunnioittava. Joo. Toisaalta sitten tämä urien erilaisuus, niin kun tässä on nostettu esiin näitä Oittisen kirjallisia töitä, niin mua vähän harmittaa, että toisaalta Oittisen niin kun kapasiteetti ja panos urautui niin ohjelmatyöhön ja sanoisiko komiteatyöskentelyyn tai virkamiesuraan, että olisi ollut aika hauskaa, jos häneltäkin olisi tullut sitten niin kun briljantteja yhteenvetoja ja vähän vapaammalla kynällä, että hän niin kun, jos onhan tässä varmaan miesten luonneerostakin aika paljon kyse, että siinä missä Palmgren leimahteli ja innostui spontaanisti, niin Oittinenhän on aika minun makuun ja aika raskassoutunen monesti niin kuin näissä esittämistavoissaan, että hieman kevyempi kynä olisi kyllä rikastuttanut sekä tai saanut enemmän ehkä Oittisesta kiirti, ja ei se olisi tuolle sosiaalidemokratiallekaan ollut niin kuin yhtään pahasta. Totta. Mutta entä sitten tämä toinen P, Juhani Paasivirta, jonka tuskin kauhean moni tuntee, me tunnistamme hänet historian tutkijana kylläkin hänen teoksistaan, mutta hän ja Oittinen oli vähän jonkinlainen tämmöinen taisteleva metsopari periaateohjelman valmistelussa. Oletko perehtynyt siihen, mistä oli kysymys? Mä luulen, että siinä on niin kuin,
40-luvun sodanjälkeisessä tilanteessa olevasta törmäyksestä kyse, että Oittinen kuitenkin oli, sanoisiko, siinä mielessä vanhan työväenliikkeen kasvatti, että hänellä oli hyvä, hän oli integroitunut sosiaalidemokraattiseen työväenliikkeeseen niin kuin tällaisten joukkojärjestöjen kautta ja niin kuin perusruohonjuuritason kautta ja kantoi, arvosti hyvin paljon tätä traditiota ja muun muassa tämä näkyy selvästi tässä niin kuin Oittisin, sanoisiko, no äsken piti vähän raskassoutisessa, mutta vanhahtavassa retoriikkatavassa, kun sitten taas Paasivirta, joka on niin kuin nuorempaa sukupolvea, mikäs vuosi hän on syntynyt, muistatko? Hän muuten taisi kyllä olla vanhempi. Onko hän vanhempi? No joka tapauksessa samastui tällaiseen, sanoisiko, asevelisosialismin, leskisläisyyden, dynaamisen, modernin tulevaisuuden kautta, eikä niinkään tämmöisen tradition kantamisen kautta. Ja silloin mulla on se käsitys, että Paasivirta, joka haki vähän tällaista niin kuin leskisläisen ideologin asemaa siinä sodanjälkeisessä tilaisuudessa, niin hän halusi päästä voimakkaammin ja nopeammin eroon niin kuin menneen laahuksesta, niin sanotusti marksilaisen analyysin raskaudesta tai tällaisesta. Et tässä oli niin kuin mentaliteetti, mutta mä sanoisin moderni traditio asetettiin heidän välillä vähän eri lailla. Joo, ja Paasivirtahan todella oli Leinonen sitten paitsi leskistä, niin untovarjosta lähellä tätä porukkaa. Olen saanut kokoreuksen, Paasiviton siis syntyi 1919, niin hän oli nuorempaa, vähän nuorempaa polvea. Ja hänellähän oli ihan oma, tai turkulaisilla, mutta se oli hänen kirjoittamansa ihan oma versionsa periaateohjelmaksi, joka ei sitten kuitenkaan saanut paljonkaan kannatusta ja Oittisen ohjelma hyväksyttiin, mutta ei se ollut ihan yksimielinen todellakaan, vaan Paasivirta oli se, joka tätä vaihtoehtoista työtä teki. Mutta tuolla Oittisellahan oli kyllä hyvin vahva turkulainen tukija ja se oli Rafael Paasio. Olen itse jotenkin vielä muistan, että itsekin olen havainnut, millä lailla Paasio arvosti Oittista. Ei ainoastaan kouluuudistajana ja opetusministerinä, vaan myöskin nimenomaan ideologian. Ja heitähän yhdisti tämä kolmaslinjalaisuus puolueessa, jonka vuoksi Oittinen oli varmasti niitä, jotka tunsivat olonsa aika epämukavaksi silloin puolueriidan aikoihin. Kun sä oot sitä puolueen historiaa kirjoittanut, niin onko sulla Oittisen roolista jotain erityistä tullut esiin? Paasio-Oittinen asetelmassa, niin kyllähän siinä, mitä äsken sanoin Paasivirran ja Oittisen suhteesta, niin kyllähän Paasio tässä kohtaa niin kuin sopii siihen perinteisen työväenliikkeen mieheksi, joka halusi kantaa traditio mukana ja vierasti äkkikäänteitä. Tähän pätee sitten näihin molempiin myöskin tässä puolueriidan asetelmassa, siis Oittiseen ja Paasioon, että molemmilla oli äärimmäisen luja lojaalisuus puoluetta kohtaan ja niin kuin puolueorganisaatiota kohtaan ja kauhistuivat sitä, että minkälaiseen alennustilaan se tällä sisäisellä riitelyllä menee että niin kuin tuhotaan vuosikymmenien työtä, voisi sanoa, ja selvästi viivästytään tai käännetään takapakkia siihen, että minkälaiseen asemaan sosiaalidemokratian tällä vakaalla linjalla olisi pitänyt Suomen yhteiskunnassa päästä. Eli tunsivat putoavansa niin sanotusti tämän riidan väliin, mutta kun sitten riita syventyi ja oli siinä kierteessä, ja jokaisen tavallaan piti valita se, että sitten missä porukassa on, niin en mä ole kyllä sellaista nähnyt, että kumpikaan olisi vakavissaan ollut lähdössä niin kuin puolueesta irti. Eli SDP:ssä piti pysyä, mutta toki hakea sille sitä hetkeä, jolloin se kolmas linja sitten voisi olla mahdollinen. Ehkä tärkein juttu tuossa historian tutkimuksen osalta musta Oittisen kohdalla on se, että hänhän oli niitä harvoja SDP:n puolella pysyneitä, joka tavallaan kykeni säilyttämään jonkunlaisen ulkopoliittisen toimintakyvyn. Eli tarkoitan sitä, että hän oli Suomen Neuvostoliittoseurassa mukana jo 40-50-luvun taitteesta ja niin kuin ei oikeastaan leimautunut tässä idän
akselilla missään vaiheessa. Ja niinpä, kun kova kamppailu oli käynnissä paitsi puolueen sisällä, mutta myöskin SDP ja Maalaisliiton välillä, niin kun hallituksia tehtiin, niin SDP:llähän oli ongelma. Mistä saadaan ulkoministeri, jos SDP pääsee hallitukseen? Että onko se, sitä ei haluttu antaa Maalaisliiton niin kuin läänitykseksi, mutta omistarvista oli paha mennä tarjoamaan jotain sellaista, joka oli pahasti ryvettynyt Moskovan silmissä. Niin Oittisestahan yritettiin tehdä tämmöistä niin kuin virallisen ulkopolitiikan hyväksymää hahmoa. Ja hän oli ehdolla ulkoministeriksi. Jossain vaiheessa tarjottiin lähettiläksi Tukholmaankin, johon Paasikivi sanoi, että liian hyvä mies päästää sinne, että tarvitaan kouluhallituksessa. Ja myöskin näissä riitaisissa puoluekokouksissa niin Oittinen esitti ulkopoliittisia alustuksia ja katsauksia. No, tämä on vähän semmoista varjonyrkkeilyä, että siinä ei oikein tehdä todellista politiikkaa, mutta hän oli niin kuin tämmöinen riittävän tasapuolinen ja neutraali hahmo, että hän olisi kyennyt niin kuin neutralisoimaan tämän ulkopolitiikan ongelman SDP:stä. Että tällaista roolia tässä poliittisessa taistelussa minusta hänellä oli, mutta puolueen kannalta merkittävintä oli kuitenkin se, että sanoisin niin, että SDP:ssä oli hirvittävä pula kuitenkin koulutetusta väestä, maistereista, saati tohtoreista, ja tämän takia sitten kun oli tämmöinen kyky, jolla oli niin kuin analyysikykyä ja ilmaisukykyä, niin häntä tarvittiin siis nimenomaan asiantuntija erikoismiehenä, ei poliittiseen nyrkkipainiin. Sitä nimittäin puolueessa oli ihan riittävästi, jotka osasivat sen puolen. Mutta tässä mielessä Oittista revittiin vähän, hänestä mitattiin ulos nimenomaan tätä kapasiteettia. Paitsi ulkoministeriehdokkaana, niin kyllähän Oittinen mainittiin myös puolueen puheenjohtajaehdokkaana ja presidenttiehdokkaanakin. Mutta hän ei tainnut olla itse kiinnostunut, sulla Takari on jo tietoakin tästä ilmeisesti. Mutta hän oli toinen mahdollisuus Fagerholmin ohella 57 puoluekokouksessa Tannerin vastaehdokkaaksi. Mainittiin joo, mutta siinä Oittinen oli, sanoisiko, liika viisas mies ryhtyäkseen tällaiseen, koska hän näki kyllä selvästi, mistä on kyse. Eihän hänelle niin kuin valtaa ollut siinä tarjolla puoluetta johtamaan, vaan tavallaan keulakuvapaikkaa, jolla ryhmät pyrkii taistelemaan keskenään. Että mun mielestä siinä Oittinen aivan selkeästi näki sen ja haistoi sen ja ymmärsi, että tuohon paikkaan ei kannata ryhtyä. Sanoisiko näin, että Väinö Tannerilla oli vähän samantyyppinen se asetelma, mistä hän tuli puheenjohtajaksi, mutta hän oli sitten niin kuin arvovaltansa suhteen siinä mielessä vähän jo sokea, että hän katsoi, että hän kykenee ylittämään tämän. Oittinen tiesi erittäin hyvin, että hän ei olisi voinut sitä ylittää, niin kuin tätä riitaa hänen persoonallaan, ja niinhän siinä Tannerillekin kävi, ettei hänkään kyennyt. Tannerihan siinä sitten vähän käytettiin hyväksi ja höynäytettiin. Mutta ajattelin nostaa yhden käsitteen esiin, jota mistä Oittinen edusti erittäin keskeisesti. Ja oikeastaan nostaa kysymys, että vieläkö tällaista meillä on tällaista sivistyssosiaalidemokratian traditiota. Siis sellaista, jota puolueessa ovat symbolisoineet erityisesti jossain määrin aikanaan jo K.H. Wiik, Väinö Voijomaa, Yrjö Kallinen, Sakari Kiuru, Erho Oittinen, ja jolla on ollut erittäin suuri merkitys puolueen aatehistoriassa, mutta ei välttämättä sitten kuitenkaan ole ollut yhtä menestyksellinen vallankäytössä. Koska tällä sivistyssosiaalidemokratialla on sitten varattu tämmöinen niin kuin vähän kunniarooli, mutta ei ole aina päästetty valtaan. Kallinen oli tyypillisesti minusta tällainen persoona, jota mielellään kuunneltiin ja käytettiin puhujana, mutta ei hänen annettu sekaantua kauheasti päätöksentekoon, eikä ehkä hän siihen itsekään pyrkinyt. Oittinen toki teki sitä omalla alallaan erittäin keskeisesti. Ja ilmeisesti Oittinenhan oli Kallisen aikana TSL:n todellinen johtaja. Kiinnostavaa olisi kuitenkin ajatella niin, että on tässä yksi semmoinen henkilötasolla menevä jatkumo, että jos Väinö Voijomaa tavallaan oli niin kuin työväen sivistysliikkeen niin kuin henkilöitymä, voisi sanoa sieltä vuosisadan alusta, ja Oittinenhan oli niin kuin hänen kasvattajan tässä mielessä, ja Voijomaa
suuresti edesauttoi, otti sen eri vaiheita eteenpäin ja muuta. Ja kyllä sitten tulee vaan mieleen se, että nuori Kalevi Sorsa kasvoi Oittisen vaikutuspiirissä, paitsi niin kuin nuorisoliitossa sinällään ja sivistysriennoissa ja kirjallisissa hommissa. Mutta Kalevi saisi kyllä myös käyttää valtaa. Mä tulen siihen kyllä, joo. Mutta tarkoitan sitä, että tai joku Unescon piiri, joka tuossa äsken oli esillä, niin kyllähän nämä on niin kuin, tästä traditiostahan Kalevi Sorsa tulee ja nousee ja oli erittäin pitkälle, siis sanotaan sisäistänyt työväenliikkeen sivistystradition merkityksen. Se on sitten niin kuin se toinen puoli, että kun hän 70-luvulla nousee, tulee niin paljon haltijaksi ja muuta, että minkä verran se sitten niin kuin ihan pragmaattisessa käytännön arjen politiikassa, jossa tuppaa käymään niin, että budjetit ovat merkityksellisempiä tai päivänpolitiikan agendalla kuin sitten sivistyspuheet, jotka sopii paremmin sitten niin kuin tämmöiseen, no ei vaan juhlatilaisuuksiin, mutta sanotaan, että ei tapahdu niin kuin, politiikan agendan päivittäisellä, tai sitten ei hallitse päivän poliittista agendaa, eli mä luulen, että se on liikaa tai niin kuin liian negatiivista asennoitua tai sanoa niin, että poliitikot eivät enää tunne kiinnostusta ja harrasta tätä piiriä, vaan kyllä mä sanoisin, että yhteiskunta vaan on muuttunut sillä lailla, että tämmöinen tila arjessa tällaisella sivistysmeiningillä, niin se on vaan kaventunut aika lailla, ei vaan poliitikoilla, vaan myöskin sanoisin, että työväenliike on tässä mielessä muuttunut hyvin voimakkaasti, että eihän meitä enää työväenliikettä jäsennä tapaamiset työväentaloilla, vaan niin kuin joku sanoo, että tämän päivän työväentalot ovat internetissä. Näin se on. Kyllä mäkin yhdyn täysin siihen, että aika on muuttunut, yhteiskunta on muuttunut, eikä suhtautuminen. Kuinka moni puolueen jäsen tai ylipäänsä työväenliikkeeseen tuleva tulee tällaista pitkää tietä, johon sisältyy juuri tällainen aatteeseen periaatteiden puoluekoulun läpikäynti ja niin edelleen. Tätä on huomattavan paljon vähemmän kuin aikanaan. Sama koskee myöskin AY-liikkeen puolella, jossa sitä oli aikanaan paljon enemmän. Mä kysyisin sulta, kun me vähän hypättiin yli siitä periaateohjelmasta, kun sä sanoit, että on ollut SDP:llä kaksi merkittävää periaateohjelmaa, Forssan tai Erfurt ja sitten Oittisen ohjelma 52, niin mä muistan, kun itse tutkijana rupesin lukemaan ja katsomaan, että minkälainen tämä legendaarinen Oittisen ohjelma sitten on, koska näkyy, että SDP:ssä oli, niin kuin, se oli melkein pyhä asiakirja, että siellä se oli hiotusti, kauniisti sanottu, ja nyt tässä vähän harhaillaan. Ja sitten kun mä tartuin siihen ja katsoin, niin leimallisesti tuli vähän, että tämähän oli niin kuin syntyessään vanhentuneen makuinen, oli mulla se ensimmäinen reaktio, ehkä aika paljon tämän retoriikan, marxilaisuuden ylläpidon kanssa, mutta miten sä oot nähnyt tämän tai miltä se susta on vaikuttanut? Oliko se tärkeä asiakirja noin niin kuin esimerkiksi 60-70-luvun nousevalle polvelle vai oliko se jarru sille, että tässä ei mennä pidemmälle? Kyllä minusta se oli hyvin tärkeä asiakirja. Kaikki eivät varmaan sitten tietysti suhtautuneet samalla lailla, mutta kyllä sitä silloin opiskeltiin ja sitä silloin luettiin, sitä siteerattiin. Ja ehkä jo senkin vuoksi, että se oli jokaisen taskussa, kun se oli puolueen jäsenkirjaan painettuna. Nythän meillä ei enää tällaista jäsenkirjaa ole. Sekin on tietyllä lailla vähän kuvastaa sitä muutosta, että puolueen jäsenyydestä on tullut tämmöinen digitaalinen asia, että maksetaan jäsenmaksu, jos maksetaan, niin maksetaan tätä netin kautta ja saadaan sähköpostissa jotain viestejä, mutta siinä se sitten on. Mä nostan muuten yhden semmoisen mielenkiintoisen piirin, joka kuvaa vaan aikaa. Ja siis Oittisenkin osalta ja periaateohjelman osalta, missä on siinä naisten jälki? Se nimittäin tuli sitten myös, kaivoin esiin, se löytyy netistä, näkökohtia periaateohjelman uudistamisesta puoluekokoukselle vuodelta 1981.
Ja se on erittäin laaja asiakirja. Se ei edes ollut mikään periaateohjelma, se oli siis käytiin läpi periaateohjelman uusimista ja kysymyksiä. Sen jälkeen en kyllä muista, että olisi mitään näin laajaa valmistelutyötä tehty minkään ohjelman eteen ja siitä käyty keskustelua. Mutta siinä on yksi mielenkiintoinen piirre, että siinä on lueteltu ne 24 toveria, jotka ovat läsnä ovat muun muassa Risto Kolanen ja Jukka Gustafsson, jotka olivat sitä asiakirjaa tekemässä, niin joukkoon ei ole mahtunut yhtään ainoata naista. Tästä periaateohjelmien valmistelutavasta, niin mun mielestä, jatkan vielä tuosta 52 ohjelmasta, että mun mielestä sen arvostamisessa, tai ja mä en nyt ole siis ollenkaan dumppaamassa sen merkitystä, mutta tässä on musta selvästi erilaista asennoitumistapaa, mitä se on edustanut liikkeen väelle ja miten sitten tutkija niin kuin tavallaan tulee ulkopuolelta, että se ei kanna sellaisia arvoja, mitä ihmiset ovat niin kuin siihen liittäneet. Ja mulla on tullut mieleen, että merkityksen yksi, tai sen arvostuksen yksi ulottuvuus on ollut siinä, että se syntyi vielä ajassa, jolloin niin kuin, liike, aate, maailma oli jotenkin hallittavissa ja puettavissa yhtenäiseksi ohjelmaksi, ja niin kuin maailma oli paikallaan. Mutta sitten kun ajatellaan, että 80-luvulla, kun uutta periaateohjelmaa valmistellaan tämmöisen valtavan kollektiivisen prosessin kautta, niin se, jossa on niin kuin tavoitteena kaikki kyllä saada niin kuin eri suuntiin vetävät sirpaleet myöskin niin kuin mukaan, ja paitsi muoto, niin myöskin vangita se, niin, mutta lopputulos ei ole kuitenkaan, ei siitä tullut sellaista, että tähän vangittiin, että minkälainen maailma on ja mikä on niin kuin aatte ja liikkeen sija siinä, että 52, yksi mies ja kynä kykenee siinä vielä paremmin. Ja tätä nostalgiaa tavallaan myöskin edustaa se, että siinä se oli niin hienosti ja tasapainoisesti, punnitusti sanottu, miksi emme enää kykene samaan. Että tämän tyyppistä nostalgista ulottuvuutta on mun mielestä siinä. Se pitää ihan täysin paikkaansa juuri näin, mutta myöskin sitten se, että koko politiikan teon luonnehan on muuttunut. Me elämme kvartaalitaloudessa ja kyllä me aika pitkälti elämme kvartaalipolitiikassa. Kuka tekee enää 85 vuodeksi voimaan ajateltuja ohjelmia? Kuka tekee oikeastaan vuodenkaan tähtäyksellä ohjelmia puheita, vaan kaikki tehdään siitä pohjalta, miten se saadaan iltauutisissa tai seuraavan päivän lehdissä lävitse. Mikä on se ulostulo? Ja tämä ulostulo voi sitten jo päivittäin taas muuttua. Tällainen tietynlainen pitkäjänteisyys on kadonnut. Ja mitenkä tähän, onko se kuinka suuri tappio vai onko se vain niin kuin sopeutumista tähän maailmaan? Tässä suhteessa mun mielestä vasemmisto kantaa niin kuin vähän turhankin raskasta traditiota mukanaan, koska jos ajatellaan vasemmistoa ja oikeistoa, niin eihän oikeisto ole koskaan tarvinnut niin kuin samalla lailla pukea sanoiksi ja formalisoida teoriaksi ja ideologiaksi ja ohjelmaksi se, mitä he ovat. Sehän on, niin kuin helpommin sopii siihen, että hallinnoidaan, niin kuin, että se ei tehdä politiikkaa, vaan hoidetaan asioita, kun taas jotenkin todistustaakka on aina ollut vasemmistolla ja pukea se niin kuin teorian tai sanojen muotoon. Ja, no sä mainitsit tästä, että Kullervo Rainio katsoi sieltä, kaikki, mikä paperille on pantu ja muotoiltu, niin sitähän voidaan käyttää sinua vastaan. Ja musta tuntuu, että tässä suhteessa, niin kun, jos ajatellaan, onko se 99 se tai puolueen julistusasiakirja, tämmöinen viimeinen päivitys, joka on parin liuskan pituinen, niin siis siinähän on selvä irtiotto tästä, että ei selitetä koko maailmaa, vaan merkitään ylös siihen, niin kun, perinteen, tradition, aatetaustat, niin kuin mistä on tullut vaikutteita. Ja mä luulen, että tämä puolueohjelman kevyt versio on varmaan lähempänä nykyaikaa kuin kokonainen maailmanselitys. Ja sen pitäisi olla mun mielestä kyllä ehkä niin kuin vasemmistolle myöskin helpotus, että ei maailma, että irtaudutaan tästä ajatuksesta, että voidaan asiakirjalla selittää, minkälainen maailma on, joka sitten helposti vanhentuu käsiin. Joo, mutta se johtaa oikeastaan takaisin siihen, mistä tässä jo itse tilaisuuden alussakin oli puhe tästä historian katoamisesta, historiattomuudesta. On tietenkin niin, että mikään maailman selitys, vaikka se olisi kuinka huolellisesti ja komitean työn kautta tehty ja puoluekokouksessa hyväksytty, niin ei sisällä totuutta. Se voi muuttua ja sitä pitää arvioida tietysti sillä lailla kriittisesti ja muuta. Mutta se on kuitenkin pyrkii jäsentämään sen
silloisen tiedon ja antaa pohjaa katsella, tietää mistä ollaan tultu ja mihin ollaan menossa. Silloin kun historia katoaa, katoaa myöskin tulevaisuus. Ja tämähän on meidän aikamme suuri ongelma. Historioitsijana en voi olla muuta kuin samaa mieltä. Hyvä on pysähtyä ja pohtia ja analysoida juuri tuollaiselta avoimelta pohjalta. Mutta kyllä musta siinä jotain ongelmaa puoluetyössä tällä hetkellä on, tai viime vuosina on siinä, että kun niin kun puoluekokousten yhteydessä sen näkee, että sinne sitten minun mielestä vähän hätäpäissä ohjelmia sitten pukataan sen takia, että saadaan ohjelmia hyväksyttyä, ja sitten ne ei niin kun kuitenkaan palvele politiikan tekemisen funktiota siinä mielessä, että ajattelisin vain, että kuinka moni poliitikoista tällä hetkellä asemissa niin kuin muistaa, mitä on Varjosta valoon asiakirjassa, joka on ei viimeisestä, vaan sitä edellisestä puoluekokouksesta. Eli kuitenkin hyvin lyhyen tai sanotaan keskivälin tähtäimen ohjelma on niin kuin 10 vuoden aikaperspektiivissä. Et tässä mielessä niin kuin vähemmän ohjelmia ja painavammin punnittuna niin olisi mun mielestä hyvä viesti mun mielestä nykyiseen ohjelmatyöhön, että liian pitkäksi ei saisi venyä se ohjelman ja sitten kuitenkin käytännön orientaation väli, koska se sitten vie uskottavuutta koko ohjelmatyöltä. No se vähemmän ohjelmia osuus on toteutunut. Onko se painavammin punnittua sitten toteutunut? Jätetään se kysymys sitten avoimeksi. Mutta paitsi periaateohjelmalla, niin 60-luvullahan puolue aloitti tällaisen hyvin laajan ohjelmatyön. Ja silloinhan ei ollut oikeastaan sellaista yhteiskuntapolitiikan erillislohkoa, jolle ei olisi ollut myöskin ohjelmaa. Oli se sitten romanien aseman järjestäminen tai kouludemokratia tai terveysasia, mitä tahansa, kaikissa oli. Mutta nämä myöskin vaikuttivat. Me edimme silloin vielä 60-luvun puolivälistä sitä voimakasta hyvinvointivaltion rakennuskautta, jolloin nämä ohjelmat isolta osin myöskin muuttuivat todellisuudeksi. Sen jälkeen se on sitten taas kadonnut ja nyt ollaan vaan tässä hallinnointivaiheessa. Mutta nyt me elämme sellaista maailmanaikaa, jossa tämä pitkään vallattavirtana ollut uusliberalismi, Suomessahan sitä ei nyt avoimesti kukaan ole tunnustanut Björn Wahlroosia lukuun ottamatta, niin nyt olisi minun mielestäni kysyntä, ei ainoastaan sille, että sanotaan ei, mitä on tapahtunut, vaan vähän kuitenkin pohditummalle, syvällisemmälle ja kauemmaksi näkevälle maailmanselitykselle. Toi 60-luvun tai 60-luvun lopussa syntynyt SDP:n piirissä oleva niin kuin ohjelmatyöskentely yhteiskuntapolitiikan eri lohkoille, niin sehän oli juuri sitä, mitä tässä, oliko Jaakko Numminen, joka sanoi, että pitäisi kouluttaa asiantuntijoita tietyille sektoreille, niin tämähän kouli tämän tyyppistä niin kuin asiantuntijuutta puolueeseen, joka oli erittäin hyvä tapa niin kuin kanavoida ihmisten toimintatarvoa, ja niin kun oli vielä perspektiivisen toteuttamiseen. Että tämä on kyllä tärkeää, mutta ja varmasti tämän tyyppistä täsmätoimintaa kannattaa eri sektoreilla jatkaa. Tuossa Pia Viitanen viittasi näihin avauspuheenvuorossa tähän, niin kuin, mitä olen itse kutsunut kysymysmerkillä, tämä luokkayhteiskunnan paluu eri sektoreilla ja miten se näkyy, niin minusta tässä juuri on, että kun se eri sektoreilla näkyy, on sitten terveys, sivistys tai koulutus, monet muutkin sektorit, niin juuri tämmöinen voisi olla yksi väline. Ja minusta tahtoisin, kerta mikrofoni on kädessä, niin kun tämä sivistysteema tässä nyt on kuitenkin harvinaista, että siitä pääsee puhumaan. Olen yrittänyt monessa tilaisuudessa, kun minua on ollut esiintymässä, niin minusta tämä niin kuin työväenliikkeen onnistuminen niin kuin poliittisella puolella puolustavaa tasa-arvotyössä ja niin edespäin, tai sitten materiaalissa edunvalvonnassa ammattiyhdistysliikkeessä, nehän on molemmat hyvässä kunnossa ja vaikuttavia, mutta ajattelisin juuri tämä ajatus, että rupeeko niin kuin luokkayhteiskunnan tapa näkymään siinä, mikä on ihmisten kyky nauttia kulttuurista, sivistyksestä ja muusta, että jos työväenliike on niin kuin voittanut siinä, että se on saanut tavallaan kunnallistettua monet niistä asioista, joita aikanaan tehtiin järjestövoimin työväenliikkeen sisällä,
koulua myöten tavallaan, että siis peruskoulu on yksi semmoinen ajatus tai mitä hyvänsä. Työväenteatterit, työväenkirjastot, kyllä kaikki lastentarhat, tämä. Kaikki nämä ovat saaneet alkunsa tavalla. Niin, musta tämän esiin nostaminen vaan entistä enemmän, että työväenliike, traditio ei oikeastaan voi vaan ulkoistaa, kunnallistaa tällaista ulottuvuutta kuin sivistys, vaan että sen, että pitäisi tapella sen eteen, että niin kuin kaikilta taustoilta on mahdollisuus nauttia vaikka oopperasta, niin kuin R.H. Oittinenkin oli oopperahommissa mukana. Joo, siinä meidän tiemme erkoava, mutta se on oma juttu, se tulee mieleen, että miten olisi Oittiselta käynyt rock and roll. Mutta ehkä tässä lopuksi vielä sellaisen kysymyksen kuin suhde pohjoismaiseen yhteiskuntaan, pohjoismaiseen malliin. Sehän on meillä tänä päivänä muodostunut sosiaalidemokraateille aika selväksi viiteryhmäksi, koska Pohjoismaat erottautuvat muun maailman silmissä niin selvästi edukseen kaikesta siitä, mitä muualla tapahtuu. Ja tuossa Sakari, mä taisin mainita, että häntä pidettiin, vähän epäiltiin, oliko hän pohjoismaisen yhteistyön kannattaja lainkaan. Että siis tämä pohjoismainen malli, joka kuitenkin oli jo 50-luvulla hyvin vahvasti tosiasiassa rakentumassa, mutta josta ei silloin vielä puhuttu, niin ei vielä silloin kun hiipinyt tänne ainakaan Oittisen kautta meidän tietoisuuteen. Silloin no täällä puhutaan iltapäivä peruskoulusta, mutta että siinä kun sen vastustajat silloin ja vähän myöhemminkin ja sitten myöhemmin päiväkodin kriitikot, niin kuin on sanonut, että sehän oli silkkaa DDR, niin muistan kun Kalevi Sorsa kuittasi tähän, että mallihan oli pohjoismainen malli, tiedän sen varmasti Oittisen kautta, että juuri tällä sektorilla, niin kyllä tämähän se konteksti oli. Laajemmin haluaisin vaan sanoa sen, että miten, ja tämä on kyllä tämän päivänkin politiikan tekemiselle erittäin tärkeää, vaikka me niin puhutaan interrail-sukupolvien myötä, niin kuin kaikki kansainvälistyy, niin kyllä mä sanoisin, että kansainvälistä harrastuneisuutta pitäisi olla paljon, paljon enemmän. Että kun katsoo noita, ketä sosiaalidemokratiankin niin kuin historiassa nousseet esiin, merkkimiehiksi ja muita, niin kyllä kaikki ovat jossakin vaiheessa painaneet kansainvälisiin kontakteihin. Oittinen oli Genevessä Pohjoismaisessa kansanopistossa, ja siis pohjoismaiset kontaktit oli tie muuhun Eurooppaan, ja niin kuin tässä sanottiin, että Ranskaakin oppi jonkun verran ja muuta. Että tämmöinen niin kuin avarakatseisuuden yksi tie on kyllä se, että täytyy olla kiinnostunut siitä, mitä muualla tapahtuu, ja hakea sitä, mikä sieltä on sitten ehkä tänne sovitettavissa tai vuorovaikutuksessa pikemmin kuin minkään mallin kopioimisessa, koska sehän ei toteudu. Sinällään vielä tuosta sanoisin, että Oittinen oli vierasti sitä 52 ohjelmaa tehdessään, niin hän ei halunnut ulkomaisen mallin mukaan sitä kirjoittaa ja oikeastaan vierastikin niiden ympäämistä. Mutta siinä toimi samantyyppinen dynamiikka kuin, niin no kaksi asiaa. Toinen oli se, että tämä ohjelma syntyi 50-luvun alussa, 50-luvun lopussa eurooppalaiset sosiaalidemokraatit modernisoivat ohjelmia, niin kuin Saksan ohjelma ja muu, että jos tämä olisi syntynyt 10 vuotta myöhemmin, niin se olisi ollut hyvin erinäköinen se ohjelma joka tapauksessa. Mutta siinä vaikutti semmoinen asia, että Ranskassahan sosialistit, jotka taisteli myös kommunistien kanssa, ja kommunistit oli oikeastaan niskan päällä, ja sosialisteja pidettiin vähän pikkuporvarillisena opettajien ja virkamiesten puolueena, niin heidän ohjelmallinen retoriikka oli erittäin marksilaista, jolla niin kuin kamppailtiin sijasta siinä vasemmistossa, niin musta tuntuu, että tässä vähän toimi samanlainen dynamiikka tässä Oittisen kohdalla siinä 52 ohjelmassa, että ei, siitä traditiosta ei haluta luopua, koska se antaisi sitten aseet ja muut niin kuin aatteen myymisestä kommunistien käsiin. Mutta tämäkin on niin kuin Suomessa tapahtuva asia, mutta kansainvälisessä vuorovaikutuksessa, ja näin se varmaan on kyllä tänäkin päivänä. Joo, Ranskahan on ainoa demokratia, jossa sosialistit ja kommunistit ovat kerran tehneet yhteisen ohjelman, aika laajan asiakirja. Mutta olisikohan tämä sopiva kohta nyt sitten tämä osio päättää ja jatkaa muun ohjelman kanssa. Kiitoksia.